Kun minä tulin Suomeen ensimmäisen kertaa vuonna 1969, ihmiset seurasivat mua kadulla. Sanoivat, että kato ulkomaalainen. Lapset osoitti sormella. Universities and technical colleges, however, opportunities for work here after graduation are so rare as to be virtually non-existent. Olen ainakin huomannut, että on äärimmäisen vaikeaa ulkomaalaisille opiskelijoille saada työtä, edes työharjoittelupaikkoja tai gradupaikkoja. Ja kun Suomessa tarvitaan lisää ulkomaalaisia ja koulutettuja ihmisiä, se tuntuu vähän oudolta, että heillä on niin paljon vaikeuksia saada työtä. Me olemme huomanneet, että kyllä on sen verran kiinnostusta, että jos me pystymme rakentamaan sellaista infrastruktuuria, joka voisi olla sekä yritysten käytössä että opiskelijoiden palveluun. Sitten, että mahdollisesti pystymme auttamaan tässä asiassa. Monet ovat tänään puhuneet siitä, että yksi iso ongelma on tietysti kieli, että ensimmäinen ulkomaalainen kieli on yleensä englanti eikä suomi, että se on yksi ongelma. Toinen on, että suomi oli syrjäytynyt niin kauan. Se oli ihan rajamaalla sekä kulttuurisesti että fyysisesti. Ja vasta nyt se avautuu kunnollaan ja menee sukupolvi tai kaksi ennen kuin se vaikuttaa niin syvälle, että ulkomaalaiset löytävät täällä parempaa vastaan. Tänään mulla oli vaikeuksia tässä puheenvuorossa sen takia, että mä just tunti sitten sain ensimmäisen kuvan uudessa pojasta, joka syntyi puolen päivän aikana. Ja ehkä mun unelmani on, että lastenlapset voivat asua paremmassa avoimessa yhteiskunnassa ja rauhassa ja kuitenkin nauttia näistä hyvistä asioista, jotka ovat osa suomalaisesta kulttuurista.